Olipa kerran Tainjoen rantamilla, että Jordi-velhot kokoontuivat torniinsa päättämään, kenelle annettaisiin pääarkkitehdin homma mahtavaan uuteen projektiin, jota suunniteltiin Paika-nimiseen maahan. Paikassa oli paljon taloja, jotka Jordi-velhot olivat katsoneet asumiskelvottomiksi. Jordi-velhot tuijottivat syvälle kristallipalloonsa. Kun oli kunnolla raavittu päitä ja sivelty partoja, Paika-projektin arkkitehdiksi päätettiin poika nimeltä Ralph. Vaikka Ralph oli pieni, hänellä oli iso mielikuvitus ja hänen päänsä oli aina täynnä hyviä ideoita. Hän oli suunnitellut paljon rakennuksia kaikkialla maailmassa, usein oudolta kuulostavissa paikoissa, kuten Jytorp, Svappavaara, Nunavut ja Milton Keynes. Sinä iltana Jordi-velhot kirjoittivat Ralphille kirjeen. He kiinnittivät viestin kaikkein luotettavimman kirjekyyhkyn jalkaan ja lähettivät sen yöhön. Ja pitkän matkan jälkeen se saapui perille. Ralphia hirvitti kuulla, että monissa Paikkerin taloissa ei ollut edes lämmintä vettä ja että vessa oli ulkona. Pian hän kuitenkin löysi sieltä upean, eloisan ja monimuotoisen yhteisön, jossa kaikki tunsivat toisensa ja rakastivat rupatella naapureidensa kanssa. He usein tukivat toisiaan pikkuteoin, kuten lainaamalla sokeria ja auttamalla toisiaan pyykkipäivinä. Nämä pienet ystävälliset teot olivat se liima, joka teki yhteisöstä niin voimakkaan. Ralph tunsi jo ideoiden ryöpyn hyrräävän päässään. Tämän vieraan maan ihmiset tarvitsivat paremmat asunnot, mutta ensin Ralph tarvitsi paikan, josta tehdä työtään, ja äkkiä. Jordi-velhot sanoivat, että heillä on täydellinen paikka. No, melkein täydellinen. Hautaustoimisto. Ralph ja hänen tiiminsä putsasivat hämähäkin verkot pois uudesta toimistostaan ja ryhtyivät töihin. He panivat oveen ilmoituksen, jossa kehoittivat paikan asukkaita tulemaan juttusille ja keskustelemaan uusien asuntojen suunnitelmista, esittämään Ralphille kysymyksiä ja jopa tekemään ehdotuksia. Joskus asukkaiden ideat olivat niin hyviä, että Ralphin oli kirjoitettava ne heti ylös, jotta ei unohtaisi. Toisinaan Ralphilla ei ollut sydäntä kertoa asukkaille, että heidän ideoitaan ei ollut mahdollista toteuttaa. Hän halusi ihmisten uskovan, että kaikki on mahdollista, vaikka se ei itse asiassa ollut totta. Ralph ja hänen tiiminsä tekivät töitä monta päivää ja iltaa piirustusten ja karttojen parissa, mutta koska heillä ei ollut partoja, joita sivellä, kuten Jordi-velhoilla, he sivelivät vain leukojaan, ajatuksinsa uppoutuneena. Lopulta Ralph ja hänen työryhmänsä paljastivat suunnitelmansa. Nyt, Ralph sanoi, pilke silmäkulmassa. Meidän on vain rakennettava se. Ralph seurasi, kun työmiehet jylläsivät paikalle kuorma-autoineen ja kaivureineen, nostokurkineen ja puskutraktoreineen, vehkeet täynnä tiiliskiviä ja puutavaraa. Ensimmäinen askel olisi rakentaa mittava muuri, joka jättiläisen kämmenen tavoin suojaisi yhteisöä kylmältä pohjoistuulelta. Vähän kerrallaan vanha paikka tuli alas ja uusi paikka nousi ylös. Kuin puskutraktorin pyörät, vuodet vierivät ja vierivät. Kunnes viimein. Jos nyt totta puhutaan,
Paikkaprojektin työt eivät olleet vielä täysin tehdyt. Rakentajat rakensivat edelleen. Maalarit maalasivat, mutta Ralphilla oli aika lähteä. Ennen lähtöään Ralph kutsui kaikki asukkaat koolle. Haluan kiittää teitä kaikkia siitä, hän sanoi, että jaoitte unelmanne kanssani ja että sallitte minun jakaa omani teidän kanssanne. Teidän tulisi aina seurata unelmianne, mutta muistakaa, unelmat eivät olisi unelmia, jos ne milloinkaan täysin toteutuisivat. Loppu.